Joo, tässä taas. Karkkien ja limujen hinnat kuulemma nousee. Kai tällainen makeisvero, karkkivero tai sokerivero, millä haluat nähdäkin. Mutta kaikki ei usko tämän toimivuuteen. Ravitsemustieteen professori ei usko, että tämä auttaa tässä vaiheessa. Tämä Helsingin yliopisto Mikael Vogelholm ei usko, että tämä ehdotettu makeisten arvonlisäveron korottaminen ja virvoitusjuomaveron korotus vaikuttaa merkittävästi ihmisten kulutustuottoon, tuttumuksiin ja terveyteen sinänsä. Koska nämä ihmiset ostaa ne karkkinsa tai sokeriannoksensa hinnalla millä hyvänsä. Ne vaan karsii sitten muita kuluja. Ja tämä on se ongelma, joka yhteiskunnalle tulee sitten. Meidän pitäisi niin kuin oikeastikaan yrittää laittaa niille jotain hallintaa näitä aineita, joita ihmiset käyttää. Huumeethan on jossain määrin kielletty ja tosi jotkuhan on laillistettu sinänsä. Jotkut sanoivat, että alkoholia on kielletty heti, jos sitä tulisi nykypäivänä, mutta kun sitä tarvittiin pidemmän päälle, ja onhan se meidän historiassa. Jeesuskin muutti veden viiniksi ja muita vastaavaa. Ja siihen aikaan, kun vesi saattoi hapattua ja olla myrkyllistä ja tautien riivaamaa, kun sitä säilytettiin pitkään avonaisessa tilassa, niin se on vähän vaarallista. Eli alkoholi oli hyvä vaihtoehto, ainakin no ongelmalta siinä, että se ainakin säilyy tautivapaana, vaikka toi muita ongelmia. Mutta tässä on nyt niin kuin sokeria ja muita vastaava, paljon energiaa ja muita vastaa jossain väärin auttaa, hampaat tietenkin menee ja muita vastaava. Että tässä nyt mietitään, että millä tavalla kulutustottumuksia muutettaisiin, hinnan nousua joidenkin tutkimusten mukaan, mitä tämä professori sanoi, niin hinnan nousun pitäisi olla vähintään 20%. Eli tällainen 10% hinnan nousu niin ei välttämättä tapahdu minne. Ja osa ihmisistä varmasti ostaa jatkossakin sen sokerin. Ja mä mietin, että näinköhän tässä tulee, että vastaaviin tuotteisiin sitten mennään. Vaikka nostettaisiin jo niin kuin tässä virvoitusjuomien ja karkkien hintoja. No, nostettiinko kaikkea? Meneekö ihmiset johonkin vastaaviin juomiin? Tilaako niitä ulkomailta, kekseihin, muihin vastaaviin? Niin kuin, tämä oikeasti tapahtuu. Ongelma on siinä se ihminen itse. Ja senhän pitäisi vaikuttaa. Ja se onkin vähän vaikeeta sinänsä. Pitäisikö se siinä, että pitäisikö meidän yrittää palauttaa se, mitä Japanissa tehdään ja muita, että on häpeä olla lihava ja huonokuntoinen. Ja yhteiskunnan ja yritysten ja yhteisöjen ja kaikkien muiden paine olisi niin kova, että ihminen ainakin jossain määrin rupesi tekemään jotain kuntonsa ja terveytensä eteen. Tietenkin ei tämä täydellinen ole, koska ihminen on ihminen, mitä se onkaan. Niin se voi vastustaa sitä. Mutta ainakin tämä paine lisää sitä, että ihmiset rupeaisi tekemään jotain tälle asialle. En mä tiedä, alkaako itsemurhat lisääntyä, kun ei kestä itseensä katsoa sinänsä. Ainakaan tämä kehopositiivisuusjuttu ei auta hirmuisesti tässä vaiheessa. On nähty terveyden kannalta, että se ei toimi. No, hallitus ainakin yrittää jotain. Nostetaan niin kuin tätä karkkiveroa ja muita vastaavaa. Tai mitä nyt yritetäänkin. Että ehkä tämä toimisi sinänsä, mutta no, en mä nyt tiedä pitkällä aikavälillä, niin kuin monet sanoo, ja minäkin uskon tähän, ei ne ihmiset lähde sitä muuttamaan. Ne ostaa sen huonon terveyttää tärvelevän tuotteen sinänsä. Kato vaikka kuinka paljon ihmisiä polttaa edelleen tai juo liikaa alkoholia, tai no, niin kuin katsoo, on helvetin lihavia ja muita vastaavaa. Tai käyttää sähkötupakkaa, papettaa tai muita vastaavaa. Koska ne haluaa tehdä sitä. Ja sen muuttaminen, no, lykkyä tykö. Tässä kaikki. Jatko.